Moi. Katsotaanpa nopeasti, miten luodaan mallista DXF-tiedosto. DXF-tiedosto on meille apuväline, minkä avulla saadaan tasoleikattua erilaisia kappaleita. Eli sen takia nämä 3D-mallit auki levitetään, että ne voidaan leikata levystä, tai sitten jo valmiiksi tasomaiset kappaleet voidaan tallentaa DXF:ksi ja sitten viedä se työstökoneelle, sinne tehdä sitten radat ja sitten voidaan leikata se kappale levystä. Ja tämmöinen sheet metal työkalulla mallinnettu kappale voidaan tallentaa DXF-tiedostoksi siten, että mennään tänne disketin kuvaan, otetaan Save As ja Save As type, sieltä DXF ja annetaan sille nimi. Kannattaa suosia melko lyhyitä nimiä, eli lyhyesti osan nimi, paksuus, materiaali ja kappaleen määrä. Ei ääkkösiä, ei öökkösiä, ei pilkkuja, ei erikoismerkkejä, ei tyhjiä välilyöntejä. Tuo alaviiva ja pistettäkin voidaan käyttää, ne on melko turvallisia näihin nimeämistekniikoihin. Painetaan Save. Tästä Sheet Metal Geometry. OK. Ja se teki tämän aukilevityksen. Sitten voidaan painaa tuosta Savea ja se tallentaa sitten sen meille tonne haluttuun sijaintiin. Sitten jos meillä on sellainen kappale, että se on valmiiksi tasomainen ja se ei ole tehty Sheet Metal -työkaluilla, niin melko samalla tavalla mennään tänne diskettiin, otetaan Save As ja sieltä sitten DXF ja laitetaan vähän eri nimi. Tallennetaan. Ja nyt sitten näkymä on vähän erilainen. Ja mä tiedän, että tämä pinta mulla tässä on front-pinta. Niin otan ton kurrentin tosta pois ja otan tästä frontin käyttöön. Ja sitten painan tästä OK:ta. Ja sieltä tuli. Ja sitten voidaan painaa tuota Savea. Pahimpia virheitä tässä DXF:n luonnissa on ehkä se, että jos ne kappaleet on vinossa, sitten meille tulee paljon päällekkäisiä viivoja, että ei voi tehdä niin, että vaikka koitetaan hiirellä asemoida se suoraan ja ottaa kuvanto, niin ei voida tehdä, vaan siinä tulee sitten aina niitä päällekkäisiä viivoja ja ei tule oikein kokoinen ja reijät on sitten soikioita. Eli kuvannot pitää olla kohti suorassa ja ei saisi tulla päällekkäisiä viivoja. Kiitoksia seurannasta.